Joo, kun mä tuon siihen kalvaan eteen, niin aloitetaan. Vain selkeän testoista taas nyt. Saankohan sen Vesposkin toi sellua, että ne parempi kuin se on. Joo. Okei, eiköhän me aloitella tässä. Joudutaan niin kuin esiintyjää vähän aikaa odottelee. Hän on kuulemma Riplan liikenneruuhkassa. Paljon aloittamiseen. Mutta tuli tänne ilmesty. Tämä on tämän vuoden ensimmäinen tämä analyysisessio. Ja tämä päätettiin aloittaa tällä kertaa Hilton Cupin peleillä. Sehän on tällainen Pohjoismaiden suurin uuden vuoden turnaus. Ja tällä kertaa siellä oli lähes 360 pelaajaa vähän eri ryhmissä. Ja nämä pelit, jotka tähän on ajateltu, niin ne on lähinnä kaikki tästä Hilton Cup-ryhmästä, joka on yhtä. Suomalaisia meillä oli 6 pelaajaa siellä. Ja tuo Toivo Keinänen, joka metsästää kovasti sulkasta eli kiinnityksiä sisään, niin ei tällä kertaa saanut sitä, mutta nosti kylläkin lähtöreittinkin ja aika mukavasti ja muistaakseni 15. Sitten tämmöinen köyhkä pelat erittäin hyvin tammerilainen nuorempia mestareita, niin hän oli muistaa vähän tuplas melkein sen puoletti sen alkureittinginsä ja samaten turkulainen tämä Eero Alkama. Ja on vähän siinä nuoria tulevia kuvauksia, ihan hyvin näillä kuilla meni. Kyllä siellä pari muutakin sitten, Oliver Partiovaara ja sitten oli sellainen Keso, minä en tunnekaan näytin vielä ykkösryhmässä. Sitten siellä oli 3 muuta suomalaista, että 8 suomalaista kaiken kaikkiaan oli tällä kertaa pelaamassa. Meillä tämän talven ohjelma on sessioiden puolesta jatkuu sillä tavalla, että meillä ensi sunnuntaina on sitten tuolla Suomen Sakin päivä. Elikkä tämä on perinteisesti meillä Suomessa ollut tämä Sakin päivä, se on Osmo Kailan perustama päivä silloin jostakin vuodelta 1947 tai jotain sellaista, mistä sitten on pidetty. Se on ollut tammikuussa 2. tai 3. sunnuntai. Ja itse kansainvälinen Sakin päivä on siinä mielessä suomalaisella huonona ajankohtana, että se on heinäkuussa, jolloin meillä on omat. Ja kun sakkia palataan varsin vähän meillä, siinä mielessä kansainvälinen Sakin päivä ei niin meitä sillä tavalla hetkauta. Ja sakistuksen seuraajat on pyrkinyt pitämään tämän yllä tämän Kailan perinnön, että saataisiin tämän asiallinen ohjelmapäivä olisi yksi vuodessa ja se on sen suuntaan. Täällä vaikka kello 2. Ja sen päivän teemana meillä on tämä juutalaisuus Sakissa, joka on sellainen mystinen asia. Jos ajatellaan, meillä on 16 Sakin maailmestaria, niin peräti 7 heistä virtaa Suomessaan juutalaista verta. Ja juutalaisten osuus Sakin teorian kehittelyssä on ollut valtava. Eli tämä on ilmiö, jota on monta paljon kirjoitettu, josta on ryhmällä mielipiteitä. Ja tässä tällä kertaa nyt käydään läpi tätä 1930-luvun juutalaisvainoja ja mitä se aiheutti huippusakin pelaajille, joista useita joutui niin kuin ihan näihin surmanleireille Auschwitzia myöden. Ja moni vaihtoi maata siihen silloin juuri 30-luvun. Seuraavan suuntaan voi olla, sitten meillä on seuraava tämmöinen teemapäivä tavallaan on 2 viikon päästä, jolloin käydään lävitse kuuluisaa, sanotaan sakkivuosien alkaa oikeastaan Piipän siillä Hollannissa. Eli se on nykyisin Tata Steel Chess. Tämä Tata Steelhän on maailman suurimpia teräsyhtiöitä ja se osti sen British Steelin ja sillä sai peli tavallaan tämän sponsoroinnin tähän siihen turnaukseen, jossa on todella maailman huippu sitten pelaamassa.
Samanaikaisesti sen kanssa on käydään Kyberoattarissa iso turnaus myöskin, jossa on suomalaisiin on lähtenyt mukaan, lähtee mukaan muutamia kavereita ja se on erittäin suosituksi turnaus noussut. Sieltä nähdään, että on pitkään järjestämä tämä Kyberoattarin turnaus, niin on myös intialaisia pelaajia, siellä on hyvin runsaasti paikalla. Mutta tästä täytyy tällä kertaa on valittu tämä, otetaan kahden viikon päästä on tämä liikansi ja sitten se on vasta uuden viikon päästä taitaa olla se tuo luon pitää Petteri Paralainen Kitrauttajista sitten meidän esityksessä. Hän on siellä itse vai? Aina on menee itse kanssa tällä kertaa. Petteri on siellä menestynyt hyvin ja suomalaiset on pärjännyt siinä Kitrauttajissa varsin hyvin. Alvinen muun muassa on ollut ja palkinto siellä. Ja se on toisaalta ollut. Ilmeisesti. Syytä sitten. Tarkoitatko sinä tätä paviaania ihan runsaasti? Siellä pystyy käymään moikkaamassa aina apinoita ihan siihen. Kyllä. Ainoa paikka Euroopassa, jossa apinoita on luontoa. No niin, no joo. Mikrota, vaikka se on brittiläisen yhteisön tämmöinen yksi siirtokunta, niin siellä on muistaakseni siellä oikean puolen liikenne verrattuna muuhun Britanniaan ja Norjan dominoihin, jossa on erilainen täältä vasemmalta liikenne. Sillä punta vai rahayksikkö? Mä en tunne sitä asiaa. Tiedän, mutta sehän espanjalaiset käy siellä töissä, että tämä on niitä, voi sanoa pressitin kannalta ehkä niitä ongelma-alueita kanssa, jossa niin on liikutaan vähän harmaa vyöhöltä tuskinpa. Tämä pressit sitten luottuu sinne Kiprottariin, en tiedä minkälaiset säännöt siitä on tulossa. Mutta ainakin espanjalaiset ei halua sitä, koska se on siellä monta kymmentä tuhatta espanjalaista päivittäin töissä. Joo, täytyy ilmeisesti vain odottaa nyt sanomaan meidän vielä. Musta oli jotakin kysyttävää kevään ohjelmista. Oliko sakipäivä kestää 6? No, tuossa ohjelma on 6-7. Siinä on tämmöinen Jouselvanasolainen yksi ohjelmanumero vielä valittu siihen loppuun, joka jos jaksatte, niin Jousen tarkoitus, Jousa kertoo tästä Nairobin noin sisiliaisen muunnelmasta, miten se on syntynyt ja mitkä on sen niin päätöjätteet. Sisilialainenhan on valtavaa avauksia meille ja tuossa sisilialaisissa on niin paljon tämmöisiä niin Nairobin muunnelma ja sitten lohikäännön muunnelma ja tällaisia suljettua sisilialaista ja sellaisia, ne on tavallaan jo omia avauksia jokainen niistä, mutta tämä Nairob on yksi näitä perusosa osoittavia muunnelmia. Jos sisilialaista haluaa pelata, niin kyllä Nairobin muunnelma täytyy sinun tuntea. Nairob on meillä siinä sunnuntaina semmoinen tavallaan esimerkkipelaaja. Ensinnäkin hän on 110 vuotta tulee hänen syntymästään niin kuin kuluneeksi. Ja sitten hän koki tämän juutalaisten antisemitismin tämän vainon, että jäi silloin oli olympialaiset Argentiinassa Buenos Airesissa 39 ja olympialaisten aikana syttyi maailmansota syyskuun ensimmäisenä päivänä. Oli puolella juutalaisia ja oli kunnissa debytoi aikanaan Varsovan olympialaisissa eli samassa olympialaisissa, jossa Paul Keres ja Eda Böö debytoivat myöskin. Ja Nairobia valmensi hänen vuoron aikanaan niin tahtakolle. Ja sinne jäi sinne kolme pelaajaa, jotka jäivät niin tuomatta Eurooppaan. Oli Nairob, sitten oli toi Koltanovski, joka oli Belgian juutalaisia. Ja sitten oli Friedman. En tiedä kyllä, missä tämä Friedman on se ajatellut. Niissä kyllä ainakin sinun tekstin jäi paljon enemmän. Ja nyt nämä kolme nimeä ainakin vaihtoehtoja. Elis Kases, joka on tällaisessa Kassan joukkueessa, itse vaan tuollainen hän jää, mutta sitten jää myöskin Gideon Stolberg. Joo, Stolberg ei jäänyt juutalaisuuden takia. Ei jäänyt juutalaisuuden takia. Hän jäi ehkä mukavan elämän takia. Ja sitten paljon muitakin, mutta kyllä tänne kroosan. Ja sinne tavallaan heille tuli uusi elämä perheensä ja joutuivat sitten. Ryhmän oli myöskin kuolleet juutalaisia. Jaha, ei mitään. Tervetuloa. Ja Riton Kasi, niin mainitsen vielä nopeasti, että onhan sen kerran nyt suomalainenkin voittanut. Ja mitaleilla on ollut monta. Kyllä, joo. No niin. Mutta millä vuosikymmenillä?
No niin, kiitoksia. Parempi näin myöhään kuin milloin. Anna pieni hetki, että järjestää nyt koneet. Koita tehdä tikusta asiaa vielä vähän aikaa. Kyllä tämä tästä ymmistyy. Oliko Jousella kokemuksia järjestämistä? Kuinka se niin? Täällä on Ritton kapissa kertakaan, mutta silloin kun oltiin vielä Saltsjöbaarinissa, sulla on sähköä siellä jossain. Jos on tänne. Semmoinen kakkoskuninkaallinna, varalinna, niin olin saman aikaan pelaamassa vuoden 27-28 vuoden paikassa. Nuorten enemmän samassa salissa. Siellä muun muassa sellaiset myöhemmät supertuurmestarit kuin Jevgeni Barejev ja Mihail Gurevistov olivat ensimmäisen kerran länsimaissa turnauksessa. Barejevia ei ole niin hyvin kuin sehän on. Pari kouluvuotta on vaikuttanut, mutta tämä on se kyllä viikkoa vuonna vaikuttanut. Mutta Gurevis oli hyvin näkyvä hahmo, hän oli juuri silloin nousemassa kovaa vauhtia maailman huipulla, mutta hän Kanadassa pelasi Kanadan joukkuetta edusti Batumissa olympialaisissa, mutta en tiedä sen jälkeen. Hän on näin pitkä venti, jossa niin oli joo. Hän on wandering. Se oli jossain muuallakin vielä ennen. Hyvinkin joo. Muun muassa joo. Hän joka tavallaan löysi uudestaan Berliinin espanjalaisen. Berliiniläisen boostaaja. Okei, mä ajattelin Barevista, että puhuttiin Barevista. Kyllä. Gurevich, joo, Gurevich on liikkunut monissa maissa, mutta ei Kanadassa. Joo, Riltonin viimeinen versio 19/20, niin siellähän oli suomalaisia pelaamassa. 5 kappaletta ja siellä oli tämmöisiä tunnettuja kommentaattoreita, niin kuin Uffe Andersson esimerkiksi, kuten kuvassa näin. Panu kaipaa. Voisi vaihtaa. Ja kiitos. Ja Bernian. No nyt pimeys laskeutu. Miten nyt haluatte siis minun puolesta? Tää näkyy paremmin näin. Miten vaihtaa vähän huonommin? Jaha, joku mä aina laskin taas sanoa. Niin, mikä on nyt sitten minun puolesta ihan kuinka vaan. Nyt se asiassa saat olla tässä lähempänä sitä valoa. Sen lähempänä. Ehkä täällä oikealla puolella. Okei, yritellään. Riltto puhutti Tuure Riltton, joka kuoli 83-79 vuoden iässä, niin on oikeastaan niin kuin homman taustalla ja hän tarjosi aika huomattavan rahasumman säätiöitynä, jotta sen tulon sitten voitaisiin pyörittää turnausta, joka antaisi mahdollisuuksia ruotsalaisille junioreille. No niin, ehkä se on kivompi näin. Netissä näkyy pelkkä valkoinen kangas. Kontrasti oli vähän liian raju. Tämmöisillä otsikoilla ajattelin puhella ja kommentaattoria, niin se on tosiaan tämmöinen joukko. Kaikki tuttuja nimiä, se ehkä pitää nyt peittää noin nimet tuosta ja arvuutella teillä, että ketkä kaikki on kuvissa. Mutta Uffe Anderssonin kaikki tietysti tietää, hän ei pelaa enää. Ilmeisestikin Ervo-järjestelmä on alkanut pistää hanttiin jossakin vaiheessa. Hän olisi jossakin vaiheessa kirjesakkia ja se oli hirveän kiva laji hänen mielestään, kun hän näki niin kuin muutamassa minuutissa, mihin asemaan kannattaa pyrkiä, että hän pystyi viikon miettimään, että miten siihen päästään. Mutta ei pelannut pitkään sitten sitäkään lajia. Ralf Åkessonin jossakin vaiheessa pelasi juniorikisoja kans silleen, että muistan, että
samaa sukupolvea suunnilleen. Keskelle onhan pantu kuinka ollakaan, niin Anna Gramlin, joka on Pia Gramlinin ja Jan Juan Bellon Lopesin tytär. Noin 2000 päälle jonkun matkaan oli pelaamassa pankokouppenia viime keväänä. Ja sitten Schüssler ja Hellers. Kuinka montaa vastaan Joosan pelannut näistä? Okei. Onko joku pelannut ketään näistä? Olenkin pelannut Okeson Schüsslerin ja Hellersin kanssa. No ei ole tässä Schüsslerikään, mutta Okeson Hellersin kanssa. Joo. No, pelasin Jacques Ruuttanin kisassa Maarianhaminassa joskus 80-luvun puolessa välissä. Onnistui voittamaan Hellersin siinä aikatasatusräpidissä, mikä oli silloin. Hän jotenkin ei tykännyt syntyneestä tapahtumasta. No niin, yes. Oikein. Hyvä. Joo, eli tämä on, tuossa puheltiin, göteborilainen lääkäri ei ollut mitenkään hirveän tunnettu sakkipiireissä, kunnes sitten tosiaan testamentti tästä 8 miljoonaa Ruotsin kruunua vuonna 1983. Ja loi Riutton kapin vähän niin kuin ikuisesti. Tähän mä oon toiminut suomalaisista siis sillä idealla, että on ollut joko mitalisijoilla tai ollut jakamassa sijalukua, joka on ulottunut kolmanteen. Pikkusen tämmöinen niin kuin laajennettu mitalitilasto, mutta suoranko on sen. Eli 72-73, sitten toisen kerran kun kisa on pelattu, niin Ykä on tullut yksin kolmanneksi